taitaa olla tämän lehtitilaisuus. Kauden ennätys yleensä Martti Järventie 800 liigaottelu ja 3 pistettä Turkuun. Ei kun Tampereen. Anteeksi, Tampereelle. Onnittelut Tuomas Tuokkala voitosta. Kommentit pelistä. Kiitos. Joo, oli totta kai tärkeät hienot pisteet meille, mutta vielä tuohon Maraan, niin kyllä 800 rupeaa olla aika kunnioitettava luku. Ja kyllä se oli meille niin kuin hieno päivä senkin osalta, että mitä Mara on uransa aikana pelannut. Mutta hyvät pisteet meille, että kyllä Saipa on tällä hetkellä Kalpan kanssa. Me halutaan olla luisteleva jengi, mutta me ei vielä ihan pystytä tuohon luistelutahtiin, minkä Saipat pelaa. Ja tuli niin kuin äärettömän lujaa kiinni, mutta mä oon tyytyväinen siitä meidän sykkeestä ja energiatasosta sinne pelin sisälle. Ja tuon pelin vanhentes, niin me niin kuin mun mielestä parannettiin. Ja toisessa erässä me parannettiin hyökkäyspelaamista, samaan aikaan vähän unohdettiin puolustuspelaamista ja Saipa sai aikamoisen määrän siinä paikkoja, mutta Järvenpää oli mies paikallaan. Ja kolmas erä oli sitten meidän paras ja siitä palkintona voitto. Tyypillinen esimerkki siitä, kun maalivahti on hyvä, eli Juha Järvenpää ja maalin kehitotkin on vielä puolella, niin näin se sitten menee. Tuuriakin tarvitaan, että voittoja tulee. No niinhän se meni, että siinä toisessa eräs niitä kiekkoja, kun Järvenpää ei nähnyt niitä, niin osui rimaa ja osui mihinkä sattuu. Mutta tuurikaan ei tule, jos et sä tee töitä. Et meillä on ollut kova viikko, me ollaan toissapäivänä tultu Oulusta bussilla kotiin ja 20 tuntia siitä me hypättiin bussia ja lähdettiin tänne. Ja taas huomenna pelataan ja ollaan oltu bussissa yli vuorokausi näiden 5 päivän aikana pelkästään istuttu. Mutta se, että Oulussa oli niukka tappio ja siitä haluttiin askel parantaa. Ja tänään mä uskoisin, että se syke oli sitten se, että me niinku osallistuttiin siihen peliin, oltiin siinä pelissä kiinni ja sitten se onni ja Järvenpää auttoi meidät. Ja pystyttiin tekemään maalit. Et Saamela teki uransa ensimmäisen liigamaalin ja siitä ei voi oikein mun mielestä syyttää ketään. Et pääsi ampua tästä paikasta ja meni ihan ylänurkkaan. Täällä on pieni kaukalo, luisteleva joukko, kuten sanoit, niin kuin teki. Miten tällaiseen intensiiviseen peliin voi valmistautua, kun tietää, mitä on tuleman pitää? Siinä on muuta kuin heittää itsensä sinne peliin. Mä tykkään, mun mielestä oli hyvä lätkämatsi ja tämä tekemisen meininki, mikä täällä on ja minkä Peksi on tuolla joukkueelle saanut aikaan, niin mun mielestä tänne on hieno tulla. Ja varmaan vielä, että on hyvä boosti, teillä huomenna paikalliskamppailu Tapparaa vastaan, niin antoi hyvä virtaa. No, mennään pelaa 0-0 ja ratkaistaan lopussa sitten. Selvä. Ja Peksi, näin kävi tällä kertaa. Intensiivinen tiukka peli ja tuossa haitte vielä sitten, otitte maali vähänkin pois, mutta näin kalahti sitten omi tällä kertaa. Et siinähän se lyhykäisyydessä oli. Joo, niin kuin Tumppi sanoi, niin oli hyvä peli. Tasainen, tiukka, tasokas kiekkopeli, että oli taistelu, liikettä, vauhtia, tilanteita ja Ilves oli pikkusen terävämpi niillä hetkillä, kun peliä ratkaistiin, että meillä, totta kai olihan meillä toisessa erässä paikkoja, että miten se peli olisi kääntynyt, jos olisi niistä saatu sisälle, mutta tänään ei mennyt vaikka mitä koitettiin. Kiekkoa maalille ja oli maskia ja kiekot poppi vaan taas meiltä poispäin siinä sitten, että ne ei, semmoinen oli viimeinen terävyys vielä ja semmoinen oikein kiilto silmistä puuttuu, että oltaisiin se maali tai kaksi sieltä saatu, että niin. Ei auta, raakaa työtä vaan eteenpäin ja ensi viikolla on meillä kova viikko, 3 peliviikko edessä, niin tästä pitää koittaa vaan ponnistaa taas eteenpäin. Kyllä. Ja kysymykset? Kirkkoselle sellainen kysymys. Onko tämä Riikolla paritari ollut pois kokoopanosta, onko loukkaantunut vai jostain muusta syystä? On loukkaantunut, ei ollut pelikunnossa, että toivottavasti ensi viikolla olisi. Jos ei, niin se on siinä. Hyvää viikonloppua kaikille. Kiitos. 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 No niin, kiitos.